Mamma on täällä. Mamma on täällä, kulta. Hui. Hui. Nyt loppu, kuule. Sä sait kaikki namit. Sait kaikki namit. Tuus tänne kameraan, tuu mamma kuvaa sua, sä oot niin kaunis. Kaunotar, onks sä ihan yksin täällä? Onks sä ihan yksin? Onks sä rakas ihan yksin? Mami ei näe sua. Mami ei näe sua, kun sä oot siellä heinikossa. Sä oot siellä heinikossa, rakas. Clear view, clear view. Oi kulta, mikä kiire sulla tuli. Tule rakas takas, tule. Tule kulta takaisin, tule. Tule rakas takas, tule. Oi siellä sinä oot, kaunotar. Mamma ei näe kuule sua. Mamma ei näe sua. Sä oot siellä ruohon takana. Ruohon takana. No nyt on hienosti. Sulla on kuule paljon ruokaa nyt. Kaikki saat kuule itse syödä, kun ei sulla ole kaveria. Ei sulla rakas kaveria. Kaunis vihreä pää.